Joo, iltapala kuresu. Lähiruokkaa tästä lähimetästä. Vaaleita orakkaita löytyy nyt nimittäin aika hyvästi. Mänkehän mehtä, jos on mehtiä lähelläkin. Tämä on hyvä. Tämä on hyvä sieni tämä. Eiku pannulle vuoja. Vähän sipulia ja voeta ja siellä on lisse. On. Hyvän makunen sieni. Leivän päälle, niin ai ai, et on hyvä.